Mukava olla tässä seminaarissa tänään mukana. Ja on ollut tosi mielenkiintoista kuunnella näitä aamun esityksiä ja saada vähän lukumäärästäkin kuvaa siitä, että miten isoista ilmiöistä tässä nyt on kysymys, kun puhutaan näistä yksityisistä sairauskuluvakuutuksista ja palveluista. Mutta toki on myös hiukan, kiitos, hämmentynyt olo, koska ihan selvästikään se ei ole täysin yksiselitteistä tietoa voida siitä muodostaa eikä käsitystä välttämättä. Joten siinä mielessä myös jännittävää nyt edetä tähän omaan osuuteen. No, nyt siirrytään sitten vähän toisenlaiseen näkökulmaan, eli tarkastelemaan ehkä tietyllä lailla lähempää tätä samaa ilmiötä, jos näin voi sanoa. Ja samalla kun tarkennetaan sitä katsetta sinne vähän lähemmäksi, niin on myös unohdettava se tilastollinen yleistettävyys, joka näissä aamun esityksissä on ollut voimakkaasti läsnä. Eli mitä mä tässä nyt puhun, niin ei voida sillä tavalla ajatella koko väestöön yleistettävänä asiana, vaan kysymys on tämmöistä laadullisesta tarkastelusta, jonka avulla pyritään ymmärtämään niitä erilaisia yhteiskunnallisia ja kulttuurisia käsityksiä ja olosuhteita, jotka on myötävaikuttamassa siihen, miksi yksityisiä sairauskuluvakuutuksia otetaan ja yksityisiä lääkäripalveluja käytetään. Ja mulla on siis otsikkona vanhempien perustelut yksityisten ja julkisten sairaanhoitopalvelujen käytölle, mutta mä oon laittanut ton julkisten sulkeisiin, koska mä oon päätynyt siihen, että mä tarkastelen tässä oikeastaan vaan näitä yksityisten perusteluja. Siitä syystä, että tämä meidän hanke on vielä kesken ja aineiston analyysi on vielä kesken ja halusin sillä tavalla pysytellä semmoisella maaperällä, josta on jotain sanottavaa jo tässä vaiheessa. Ja tämä esitys tosiaan perustuu meidän parhaillaan käynnissä olevaan tutkimushankkeeseen, jota tehdään Tampereen yliopistossa ja sitä rahoittaa Kela. Ja siinä sitä johtaa professori Liisa Häikiö, joka on myös täällä paikalla. Ja siinä toimin tutkijana pääasiassa minä, Liina Sointu, mutta mukana on aktiivisesti myös tutkija Liina Van Aarskot, joka myös istuu siellä. Ja sitten vieressä on opiskelija Suvi Karhu, joka tekee gradua ja tulee sitten puhumaan minun jälkeen. Ja sitten jatkan tästä vielä Turo Kimmo Lehtosen, joka ei tässä meidän hankkeessa työskentele, mutta ollaan keskusteltu, koska on niin samantyyppisiä intressejä sitten hänen tutkimushankkeessaan. Ja jonkun verran varmaan tuu viittaamaan sitten siihen tässä mahdollisesti tämän esityksen kuluessa. Tämä kysymys, jota meidän hankkeessa käsitellään ja jota myös tässä esityksessä käsittelen, niin on se, että miksi lapsiperheet käyttävät näitä yksityisiä sairaanhoitopalveluja ja vakuuttavat lastensa sairaanhoitoa yksityisesti, vaikka heillä olisi oikeus julkisiin palveluihin ja ne ovat lapsille maksuttomia. Ja vaikka luottamus ja sitoutuminen julkisiin palveluihin on yleisesti ottaen ihan aika korkealla tasolla kuitenkin Suomessa, ihan tutkitustikin. Tämä esitys etenee sillä tavalla oikeastaan kahdessa osassa, että mä tarkastelen tätä miksi-kysymystä ensin miettimällä sitä yhteiskunnallista ja sosiaalipoliittista kontekstia, jossa vanhemmat tekee näitä lastensa sairaanhoitoa koskevia ratkaisuja. Eli kontekstoin tätä yhteiskunnallisesti tätä ilmiötä. Ja sen jälkeen sitten menen näihin haastatteluihin ja siihen, että miten nämä vanhemmat perustelee näitä palveluja koskevia ratkaisujaan. Eli tällä tavalla kahdessa osassa edetään. Mutta sitä ennen vielä ihan muutama sana tästä hankkeen lähtökohdista ja taustasta. Eli me lähdetään tässä meidän hankkeessa siitä, että vanhemmat ratkoo näitä lastensa sairaanhoitoon liittyviä kysymyksiä, yrittäen saada arkensa sujumaan mahdollisimman hyvin annetuissa olosuhteissa tietyllä lailla, tietynlaisessa toimintaympäristössä, ja se on aika luonnollinen ja järkevä lähtökohta heille. Mutta samalla heidän ratkaisunsa myös ovat vaikuttamassa siihen, että millaiseksi se toimintaympäristö tulevaisuudessa muodostuu heille itselleen mahdollisesti, mutta myös toisille lapsiperheille. Eli olennaista meillä on olettaa, että nämä vanhempien käsitykset ja ratkaisut kytkeytyy yhteiskunnallisiin ja sosiaalipoliittisiin instituutioihin ja kulttuurisiin käsityksiin siitä, miten asioita tulisi hoitaa, kenen niitä pitäisi hoitaa, missä niitä voi hoitaa ja näin edelleen. Ja nämä instituutiot ja organisaatiot sekä myös kulttuuriset käsitykset voidaan ajatella, että ne tietyllä lailla avaa, sulkee ja kehystää erilaisia toiminnan mahdollisuuksia näille vanhemmille. Esimerkiksi voi nyt mainita vaikkapa sen, että sillä kyseisellä asuinalueella, missä tämä lapsiperhe asuu, niin minkälaisia terveydenhuoltopalveluja siellä on saatavilla ja niin edelleen.
Ja sitten just nämä käsitykset siitä, että mistä sitä apua voi saada ja onko jonoja ja näin edelleen. Eli tätä yhteiskunnallista toimintaympäristöä mä lähden nyt seuraavaksi hahmottelemaan. Ja mä hahmottelen sieltä muutamia sellaisia niin kuin yhteiskunnallisia kehityskulkuja, jotka mahdollisesti on olennaisia siinä, että miksi tämä yksityisten palvelujen käyttö voi olla niin kuin mielekäs vaihtoehto. Ja näiden ymmärtäminen on tärkeää sen takia, jos me halutaan ymmärtää, että miksi nämä vanhemmat toimii tällä tavalla. Ja miksi se on niin kuin mielekästä. No, yksi iso ja keskeinen kehityskulku on se, jota voisi luonnehtia hyvinvointivastuiden yksityistymiseksi ja yksilöllistymiseksi. Eli lähtökohtaisestihan suomalainen hyvinvointivaltio ja sen osana myös terveydenhuolto on universaali järjestelmä. Eli kansalaisilla ja maassa pysyvästi asuvilla on laajat sosiaaliset oikeudet, mukaan lukien myös terveyteen liittyvät oikeudet. Eli kaikki maassa pysyvästi asuvat on oikeutettuja perusterveydenhuoltoon, erikoissairaanhoitoon ja yleisen sairausvakuutuksen kautta on oikeutettu tiettyyn perustoimeentuloturvaan sairauden sattuessa. Ja voidaan sanoa, että suomalaisen terveydenhuollon kehitystä 1900-luvun jälkipuoliskolla niin on ohjanneet tasa-arvoisuuden ja universalismin periaatteet. Eli kun maahan 60-70-luvulla rakennettiin tämmöinen kattava terveydenhuoltojärjestelmä ja sairausvakuutus, niin siinä oli ajatuksena se, että se missä ihminen asuu tai millainen sosiaalinen tai taloudellinen asema hänellä siinä yhteiskunnassa on, niin hän joka tapauksessa saa hänen terveyttänsä ja sairauttansa hoidetaan. Ja mielenkiintoista siinä oli se, että kansalaiset myös ajatuksena oli, että he saa sen palvelun samasta paikasta, eli kunnallisesta terveyskeskuksesta. No tietysti myöhemmin työterveyshuolto tuli sitten vähän kyseenalaistamaan tätä, mutta lasten kohdalla varmaan voidaan ajatella, että tämä universaali lähtökohta on aika selkeä. No viime vuosina ja vuosikymmeninä on universalismin ja tasa-arvon periaatteiden rinnalla alkaneet vahvistua sellaiset ideat ja käytännöt, jotka korostaa yksilön valinnanvapautta ja vastuuta. Ja tämä on laajemminkin yhteiskuntaa ja hyvinvointipolitiikkaa läpäisevä tendenssi. Se on tunnistettavissa myös terveydenhuollossa. Ja nyt jos ajatellaan tätä yksityisen ja julkisen välistä vastuunjakoa, niin se on tietysti aina semmoinen käynnissä oleva yhteiskunnallinen neuvottelu. Ja tässä voidaan nyt tunnistaa tämmöistä siirtymää tänne yksityisen puolelle. On monet sosiaalipolitiikan tutkijat tuoneet tutkimuksissaan sen esille. Eli kansalaisille on siirtynyt enemmän vastuuta omasta ja läheistensä hyvinvoinnista. No, sitten toinen tämmöinen tendenssi, mä en tiedä näkyykö nämä kuinka hyvin sinne, toivon mukaan vähän näkyy, niin on tämä, mitä voidaan ajatella tämmöisenä niin kuin muutoksena kansalaisen asemassa ja toimijuudessa sen oman hyvinvointinsa suhteen. Eli hyvinvointipolitiikassa keskeisenä näyttäytyy nyt aktiivisen kansalaisuuden ihanne, ja tällaista ihannetta voidaan ajatella kulttuurisena normina ja odotuksena siitä, miten kansalaisen tulisi toimia, tai tässä tapauksessa niin kuin itsensä kanssa tai lapsensa suhteen tässä tapauksessa tätä hänen hyvinvointiaan edistäkseen. Ja no kaikuja tästä voidaan nähdä esimerkiksi asiakkuuden käsitteen vakiintumisessa terveydenhuoltoon, mutta tämä liittyy myös tietoyhteiskunnassa elämiseen ja kansalaisen lisääntyneeseen terveystietoon ja tietoisuuteen. Eli kansalaisten odotetaan olevan aktiivisia ja he myös itse odottaa tätä itseltään. No myöskin kuluttajuus on sitten keskeinen asema, josta käsin me voidaan arvioida ja ehkä lisääntyvässä määrin myös arvioidaan omaa ja toistemme toimintaa. Yhteiskunnallisen hyvinvoinnin tuottaminen on siirtynyt entistä enemmän viime vuosina, vuosikymmeninä markkinoille, kun on poliittisin päätöksin ja instituutioiden muuttamisen kautta synnytetty markkinoita hyvinvoinnin tuottamiseen, myös terveydenhuoltoon. Mutta tietysti tämä ei koske pelkästään terveydenhuoltoa, vaan esimerkiksi myös vanhushoivaa. Sinne on vakiintunut käytäntöjä, jotka edellyttää kansalaiselta tämän tyyppistä ajattelua ja arviointia kuluttajuuden kehyksessä. Esimerkiksi voisi mainita palvelusetelit. Ja näin me ehkä ollaan entistä tottuneempia ajattelemaan hyvinvointia niin kuin kuluttajuuden kautta. Ja sehän on tietysti normitettua toimintaa, se kuluttajuuskin. Eli on olemassa vastuullista ja vastuutonta kuluttamista. Ja jos nyt ajatellaan lapsen terveyttä ja terveyttä ylipäänsä, niin sitä voidaan kyllä ajatella aika vastuullisena, että käyttää rahaansa siihen.
No, tämä saattaa myös näkyä tämmöinen kuluttajuuden odotus siinä, miten sitä palvelukohtaamista arvioidaan. Eli ei välttämättä ole kysymys pelkästään siitä, että mennään hoidattamaan se haava ja sitten se on se, mitä arvioidaan, vaan siinä saatetaan arvioida myös laajemmin sitä palvelukohtaamista ja miten siinä koetaan, että ollaan tullut kohdelluksi ja onko siinä ehkä jotain pientä ekstraa mukavuutta ja viihtyvyyttä siinä tapahtumassa. No, sitten vielä yksi tämmöinen isohko elementti tai kehys vanhempiensa lasten terveyspalveluja koskeville ratkaisuille saattaa olla se, että tai mitä voisi kutsua julkisen terveydenhuollon kriisiksi, mutta yhtä lailla myös kriisitietoisuudeksi. Ja mä viittaan tällä siihen, miten mediassa elää aika voimakkaan ajatus siitä, että julkinen terveydenhuolto on kriisissä yhtäältä, ja sitten taas toisaalta vanhemmat saattaa myös törmätä reaalisesti ottaen näihin jonotilanteisiin hakiessaan sitä palvelua, riippuen vähän siitä asuinpaikastaan. Ja niin kuin näiden realististen tapahtumien ja sitten niitä koskevien tulkintojen ja käsitysten yhteen kietoutuminen on mielenkiintoinen seikka. Mulla on tässä esimerkki, tämä nyt on niin pienellä, että tämä ei kyllä näy, mutta tämä on vuodelta 2013. Tämä on siis esimerkki sen tyyppisestä uutisesta, jossa syntyy tämmöinen aika voimakas mielikuva siitä, että julkinen terveydenhuolto on kriisissä eikä välttämättä pysty hoitamaan esimerkiksi just lapsia. Mulla on toinen esimerkki tässä vuodelta 2014. Yle uutisoi just näiden yksityisten sairauskuluvakuutusten yhteydessä. Katsotaan, meneekö se sinne tähän tyyliin, että yksityisvastaanotto ei ole enää vaihtoehto, vaan pakko. Jolloin jos ajattelee vanhempaa siinä tilanteessa lukiessa tätä lehteä, niin totta kai se tuottaa sellaista käsitystä, että jotain tälle asialle nyt on tehtävä ja varmistettava se lapsen hoito. No, sitten mulla on mainintana myös tämä Uusi lastensairaala 2017 -kampanja, joka on siinä mielessä mielenkiintoinen, että se kutsuu kansalaisia, yrityksiä ja yhteisöjä, ylipäänsä niin kuin kansalaisyhteiskuntaa, aika laajalla rintamalla toimimaan ja ottamaan osaa tähän lasten sairaanhoidon kysymykseen. Ja tämä nyt on tämmöinen kysymys, enkä missään tapauksessa ota tähän kantaa, mutta se on mielenkiintoinen ikään kuin tämän kysymyksen kannalta, että tuottaako se sellaista mielikuvaa, että julkinen ei pysty tarjoamaan lapsille tämmöistä elintärkeää asiaa, niin kuin sairaanhoito. No, näitä voisi jatkaa ikuisesti, näitä eri mahdollisten niin kuin, yhteiskunnallisten kehityslinjojen, niin kuin, että miten ne saattaa selittää sitä, minkälaisessa paikassa vanhemmat on, kun he miettii sitä lastensa sairaanhoitoa. Työelämä on tietysti yksi. Ja sitten lääketieteen kehittyminen ja se, miten se asettaa paineita sitten vanhemmille yrittää järjestää sitä lapsensa sairaanhoitoa. Mutta koska meillä ei ole aikaa ikuisesti, niin siirrymme nyt sitten näihin haastatteluihin tässä vaiheessa. Eli meidän aineistosta melko lyhyesti tässä nyt vaan kuvailin, että meillä on 25 haastattelun aineisto. Ja meitä on auttanut opiskelijaryhmä sen keräämään. Ne on aika semmoisia napakoita haastatteluja. Ja nämä haastateltavat on syntynyt pääasiassa 70-80-luvulla ja useimmilla on yksi tai kaksi lasta. Ja nämä on Tampereen seudulla tehty, tai Tampereen kaupungissa itse asiassa. Ja nämä on nyt siis vaan siis tietysti kuvaamaan tätä, että tulee jonkunlainen käsitys siitä, että ketä ne meidän haastateltavat on. No, sitten aika useimmilla heistä on tämä yksityinen sairauskuluvakuutus. 17 on, 8 ei. Ja sitten heidän itse määrittelemänään, että miten he käyttävät näitä terveydenhuoltopalveluita, niin tämä painottuu pikkasen tuonne sekä että ja yksityisten puolelle. Että pääasiassa yksityisiä määrittelee käyttävänsä 10 haastateltavaa, sekä että 10 ja sitten pääasiassa julkisia 5. Mutta tässä kohtaa pitää sanoa, että esimerkiksi näitä, jotka määrittelee itse käyttävänsä pääasiassa yksityisiä palveluja, niin he kuitenkin käyttää usein myös esimerkiksi julkista hammashoitoa lapselleen, ja sitten nämä koskevat kaikki nyt lapsen sairaanhoitoa, niin ja sitten tämmöistä niin kuin kouluterveydenhuoltoa ja useimmat neuvolaa ja tämän tyyppisiä. Ja tietenkin myös erikoissairaanhoitoa ja päivystystä. No, se kysymys, johon tässä nyt pyrin vastaamaan, kun sitä aineistoa analysoin tämän osalta, niin on se, että miten yksityisten sairaanhoitopalvelujen käyttöä haastatteluissa perustellaan. Ja mä oon sieltä eritellyt 4 sellaista keskeistä perustelua, ja mä käyn ne nyt jokaisen läpi tässä yksitellen. Ja olisi ehkä mielenkiintoista jälkikäteen kuulla, että millä tavalla nämä teidän mielestä resonoi niiden aamun niin kuin tietojen kanssa, mitä me ollaan tästä ilmiöstä nyt
saatu irti eri näkökulmista. Eli selkeästi kaikkein yleisin perustelu vanhemmilla näissä haastatteluissa oli tämä nopea ja sujuva hoitoonpääsy, jonka se yksityinen palvelu mahdollistaa. Eli se yksityinen näyttäytyy niissä haastatteluissa tämmöisenä nopeana vaihtoehtona hitaalle julkiselle. Tämä perustelu on käypä sekä niissä tilanteissa, joissa käytetään pääsääntöisesti sitä julkista, ja sitten niissä, joissa se on enemmän tämmöinen tilanteinen perustelu. Se liittyy kahteen seikkaan. Se liittyy ensinnäkin siihen just sen palvelun käytön helppouteen ja sujuvuuteen. Mulla on tässä aineistositaatti, missä vanhempi pohtii sitä, että miten se on niin ihanaa viedä se lapsi. Jos hänellä on joku akuutti sairaus, niin se on vaan klikkaa netistä sen ajan ja menet sinne lääkäriin ja saat heti sen reseptin ja sitten se on hoidettu. Eikä tarvitse jonottaa siellä terveyskeskuksessa. Eli tässä tulee useampia tämmöisiä asioita, jotka tekee siitä helpon ikään kuin siitä tilanteesta. Esimerkiksi tämä nettiasiat siellä voi varata eikä tarvitse soittaa. No, ja myöskin, että se on niin kuin tiettynä täsmällisenä aikana se lääkäriaika. No, sitten toinen tämmöinen, mihin se nopeus liittyy, niin on kuitenkin myös tämä tämmöinen, mitä voisi ajatella olevan tarve. Eli nämä vanhemmat perustelee sitä yksityisen käyttöä ja sen nopeuden tärkeyttä sillä, että se heidän lapsensa on kipeä. Ja ei voida niin kuin odottaa, koska se tuottaisi aiheutonta kärsimystä sille lapselle. Ja silloin se on ehkä vähän erityyppinen tämä niin kuin nopeuden tärkeys. No, sitten mulla on tässä tähän liittyvä aineistositaatti myös siitä, ja tämä liittyy nyt tähän, mitä tuossa edellisen session lopussa ehkä tuli esiin, niin tämä, että miten se käsitys todella on aika tärkeä siitä perusteluna, ei välttämättä oma kokemus. Eli tässä on tämmöinen vanhempi, joka aika reflektiivisesti pohtii sitä asiaa, että miksi hän käyttää niitä yksityisiä palveluja. Ja tässä yhteydessä hän sanoo, että niin, jos oli ilta-aikaan tai keskellä päivään tuli tarve mennä lääkäriin, niin sitten yksityisiä, koska sinne on jotenkin helpompi keskellä päivää saada ehkä se aika. Näin ainakin ajatteli, en tiedä pitääkö paikkansa. Ja sitten tämä päättyy myös tähän pohdintaan, että tämmöinen käsitys on, mutta en tiedä pitääkö se sitten paikkaansa. No, sitten toinen tämmöinen keskeinen perustelujen ryhmä on tämmöinen suoraan erikoislääkärille meneminen. Eli se yksityinen sektori ja sinne heti hakeutuminen mahdollistaa sen, että pääsee suoraan sinne erikoislääkärille. Ja tässä yhteydessä se terveyskeskuksessa jonottaminen näyttäytyy vähän tämmöisenä niin kuin turhana välivaiheena, kun ollaan kuitenkin jo menossa sinne eteenpäin. No, tässä tärkeää on yhtäältä se nopea sinne pääsy, mutta toisaalta myös, että tulee niin kuin kunnolla hoidettua. Ja tässä kohtaa tulee vähän samantyyppinen kuin Turokimo Lehtosen tässä tutkimushankkeessa nousee myös se perustelu, että vanhemmat et saattaa olla esillä sellainen pelko siitä, että se lapsi ei pääse ikään kuin riittävän herkästi sinne jatkotutkimuksiin tai sitten riittävän nopeasti. No, sitten jossain määrin yksityiseen liitetään myös tämmöistä asiantuntemusta, joka liittyy osin just tähän mahdollisuuteen päästä nopeasti suoraan erikoislääkärille. Tämä selvenee kohta, kun mä näytän teille aineistositaatin, että mitä mä tällä tarkoitan. Tässä kohtaa myös näyttäytyy vanhemmilla tämmöinen tietyn tyyppinen asema suhteessa siihen palveluun, jossa he itse määrittyy tämmöisenä aika tietävinä ja osaavina suhteessa siihen, mitä he on hakemassa. Eli he tietää, mitä he haluaa, he tuntee lapsensa. Se voi liittyä johonkin tiettyyn sairauteen, esimerkiksi just astmaan tai korvakierteeseen, jolloin tiedetään, halutaan hakeutua suoraan erikoislääkärille, tai sitten johonkin erityisvaivaan akuutimpaan, joka ilmaantuu, tai sitten erityiseen tietoon siitä omasta lapsesta, jonka perusteella tehdään se päätös sitten, että sinne pitää hakeutua erikoislääkärille. No, sitten mulla on aineistositaattia pikkasen todentamaan tätä asiaa tässä, niin tämä ensimmäinen nyt näyttää sitä, että tavallaan se näyttäytyy niin kuin turhalta kierrokselta se julkiselle puolelle hakeutuminen, kun voi mennä suoraankin. Eli halutaan välttää yleislääkäriä. No, sitten toisessa tämä haastateltava vetoaa tähän omaan sairaanhoitaja-asemaansa ja siitä käsin kumpuavaan tietoon siitä, että hän voi valita sen erikoisalankin jo suoraan, eikä tarvitse mennä sinne yleislääkärille. No, sitten täällä tulee toinen tämmöinen aika tietävä asema,
jossa haastateltu pohtii, että menee hyvälle suoraan, eikä silleen, että olet jossain terveyskeskuksessa ja et tiedä yhtään, kuka siellä on ja mitä hänellä on, minkä tyyppinen. Yleensä tietysti vielä yleislääkäri kaiken lisäksi, eikä välttämättä yhtään lasten näkökulmasta pysty asioita kunnolla kattoon. Ja toisessa on kysymys tämmöistä niin kuin läheteasiasta, missä myös on aika tämmöinen niin kuin päättäväinen positio, jossa ikään kuin sinne terveyskeskukseen mennään hakemaan lähetettä jatkotutkimuksiin. Ja sitten tämä yksityinen näyttäytyy tämmöisenä helpompana vaihtoehtona saada se lähete yksinkertaisemmin. No sitten kolmas perustelujaryhmä liittyy tähän vakuutuksella perusteluun. Eli haastateltavat kysyttäessä, että miksi käy yksityislääkärin vastaanotolla lapsensa kanssa, niin vastaus on se, että koska meillä on vakuutus. Mutta se on myös yleisemmin nähdään syynä tai perusteluna niin kuin muidenkin kohdalla, että muutkin, joilla on tämä vakuutus, niin hakeutuu sitten yksityislääkärille. Ja se selittää näissä haastatteluissa, se tulee esiin tämmöisenä perusteluna yhtäältä näissä tilanteissa, missä pääsääntöisesti käytetään yksityisiä, mutta myös sitten tämmöisiin tilanteisiin päätöksiin liittyen. No, sitten on neljäs perustelujen ryhmä, jota voisi nimittää tämmöiseksi kimpoamiseksi julkisesta. Ja tämä on kirjava joukko perusteluja, joita yhdistää se, että on ollut jonkunlainen kontakti sinne julkiseen ja sitten sieltä on käännytty pois. Että on ensiksi yrittänyt ottaa yhteyttä jollain tavalla sinne, mutta on päätynyt kuitenkin yksityiselle. Eli liittyy tämän tyyppisiin kertomuksiin esimerkiksi, että ei ole saanut lääkäriaikaa kohtuullisessa ajassa, tai että on kehotettu menemään yksityiselle vedoten vaikka vakuutukseen, ja sitten on myös tämmöisiä niin sanottuja loukkaantumisia julkiseen. Ja tällä loukkaantumisella mä viittaan sen tyyppisiin tapahtumiin, jossa niin kuin, on koettu ehkä epäoikeudenmukaisuutta siellä, ja sitten tulkittu, halutaan ikään kuin itse sulkea se ovi. Niin kuin yksi haastateltava itse käyttää tämmöistä metaforista ilmaisua, että sitten pistää oven kiinni ja ajattelee, että kylläpä mä tiedän, minne mä menen seuraavaksi, että en tule tänne sitten. No nyt pienenä yhteenvetona tästä vielä, jos jotain voisin sanoa, niin tämä tutkimushanke on vielä erittäin paljon prosessissa nyt tässä vaiheessa. Ja vuoden lopussa on sitten enemmän tuloksia ja varmempia tuloksia odotettavissa. Mutta jos jotain voidaan kerrata ja miettiä, niin se voidaan miettiä esimerkiksi, että kun tämä meidän lähtökohta on se, että nämä vanhemmat järkeilee ja ratkoo näitä lastensa sairaanhoitoon liittyviä kysymyksiä arjessa jotenkin järkeväksi ja parhaaksi katsomallaan tavalla tietyssä yhteiskunnallisessa toimintaympäristössä, niin heidän ratkaisuinsa ja käsityksiinsä, niin niihin voidaan myös vaikuttaa. Eli ne ei ole sillä tavalla irrallaan siitä kontekstista, jossa se toimii. Ja tässä yhteydessä nousee tärkeäksi esimerkiksi kysymykset nyt näistä suurista uudistuksista, esimerkiksi sote-uudistus ja Helsingin kaupungin tämä uusi terveyskeskusuudistus, millä tavalla ne pystyy vastaamaan ja kohtaamaan nämä asiat, esimerkiksi tämän, miten tämä nousee tämä nopeuden ja sujuvuuden merkitys esimerkiksi tuolla esiin. Mitä pitäisi tehdä lähellä olevia terveysasemia, verkkopohjaisia ajanvarausjärjestelmiä, tämmöisiä niin kuin käytännöllisiä, mutta aika isojakin kysymyksiä sen kannalta, että miten ne vaikuttaa näihin lapsiperheiden toimintaan. Mutta sitten on tietysti myös isoja, tai eri tasolla isoja pohtimisen arvoisia kysymyksiä, kuten että se, että nämä vanhempien ratkaisut tietyllä lailla kuitenkin menee sinne hyvinvointivaltion ytimeen, sen sairaus- ja sosiaalivakuutuksen kautta ja sitten näiden peruspalvelujen kautta. Ja voidaan kysyä, mitä seurauksia tällä on universalismille. Ja voidaanko enää puhua universalismista perusterveydenhuollossa, jos Suomessa on alueita, joissa iso osa lapsiperheistä vakuuttaa lapsensa sairaanhoidon yksityisesti ja käyttää lähes yksinomaan yksityisiä lääkäripalveluja. Mutta nyt tämän suhteen olen ehkä erityisen vähän hämmentynyt tämän aamun Annin perusteella ja tuntuu, että paljon on pureksittavaa sen tiedon suhteen, mitä sieltä tuli. Ja myös voi kysyä, että voiko seurauksena olla julkisen terveydenhuollon rapautuminen, ja kärsiikö julkisen terveydenhuollon legitimiteetti ja rahoitus, jos isompi osa suuntaa sinne yksityiselle puolelle. Mutta
tässä vaiheessa kiitän teitä mielenkiinnosta ja odotan kommentteja ja kysymyksiä.